vaikea sanoa, kun en Young Modin henkilökohtaisesti niin hyvin tunne, mutta kyllä häntä Suomessa arvostetaan. Nyt tulee lattian lyönti potkusta. Se ei ollutkaan lattian lyönti. Tuomari pistää ottelun jatkaa, laittaa jatkumaan. Sieltä tuli vartalon lyönti, terävä takakäden lyönti Jomhodilta. Nyt nähtiin tämä tekniikka, mistä oli aiemmin puhetta, tuo kääntöpotku. Ja siinä oli semmoinen tilanne, missä oli riittävästi ilmaa ja aikaa suorittaa se vähän showmainen pyörä. Mutta tuossa potkussa on valtavasti voimaa, jossa saa ajoitettua kohdalle. Mutta kuten sanottu, niin se voi olla myös vaarallinen tekijä. On nähnyt tyrmäyksen, missä kaveri on hakenut tuota potkua. Ja tai maalainen Seraton Pariisissa potkasi tätä hollantilaista ottelijaa päähän ja ottelu loppui sitten siihen. Ja en tiedä sitten, onko tuo tekniikka enää sitten hirveän suosittu tällä ottelijalla ollut. Liettualainen on vasen kätinen. Nyt on toinen ottelun eristä on päättynyt. Jomhod hallitsee kehätapahtumia, mutta täytyy sanoa, että ainakin tähän asti Dariuskin on pärjännyt kohtuullisen hyvin. Joo, tässä ei vielä ole ainakaan mitään ihmeellistä. Darius on fyysisesti aika vahva, koska Jomhod on myöskin vahva, mutta hän ei nyt oikein pysty Jomhodille tekemään mitään. Jomhod ei ole vielä oikein pystynyt normaaliin huikeaan ylivoimaansa. Se kertoo Dariuksen fyysisestä vahvuudesta ja reippaasta asennesta, mikä hän tässä on esittänyt. Tässä nyt just näemme. Darius pystyi siinä pysäytyspotkulla työntämään Jomhodin pois, mutta Jomhod tulee väistämättä lähelle uudestaan ja pysyy siinä koko ajan. Siinä kehäavustaja hieroo Dariuksen varmaan jo hieman puutuneita jalkoja. Jos tuossa nyt olisit itse kehäavustajana, niin minkälaisen neuvon Dariukselle antaisit? Vaikea sanoa, pitäisi täysin tuntea kaveri, jolloin tietäisi täysin, mitä kaverilla on annettavana, mutta kyllä pyrkii ehkä antamaan Jomhodille ensimmäinen liike ja yrittää sieltä sitten hakea omaa suoritus, koska Jomhod käyttää just tätä taktiikkaa Dariukselta. Antaa tehdä Dariuksen vähän liian hätäinen suoritus ja siitä pyrkii rajusti kontraamaan, mikä on Jomhodin lempitaktiikka ja missä Jomhod on aivan loistava. Mutta hän on myös erittäin hyvä hyökkääjä, joten niitä virheitä on todella vaikea etsiä Jomhodista. Siksi neuvon antaminen on myös hankala. Avustajat on nyt määrätty pois kehästä. Ottelun kolmas erä alkaa. Vastakkain ovat siis Darius Skliadis Liettuasta. Hän edustaa Titanas-seuraa ja valmentajana on Marius Misiuunas. Hän on Euroopan mestari ja Liettuan mestari. Punaisessa kulmassa ja punaisissa housuissa ottelee siis Jomhod. Ja hän on kansallisuudeltaan taimalainen, mutta kuten tuossa jo useamman kerran todettu, hän asuu Suomessa. On asunut jo usein vuosien ajan. Sieltä tulee suomalaisia neuvoja kehään. Joo, siellä on Jomhodin oman seuran kasvatit. Muun muassa Antero Hynynen, M-pronssimitalisti, muutaman vuoden takaa on Jomhodin kulmassa. En tiedä sitten, miten paljon Jomhod kuuntelee kulmaansa. Nyt näyttäisi hiukan, että Jomhod ei kyllä ole niin ylivoimainen Dariusta vastaan, kun hän normaalisti on totuttu näkemään. Jomhod tuli kuuluisaksi tullessaan Suomeen erittäin lujista alapotkuista ja etujalan polvesta, joka Jomhodilla oli todella tarkka ja mielettömän hyvällä ajoituksella haettu. Ja nyt iski takakäden kyyrnärpä, mikä oli etukäsi, osui päälakeen. Vastustaja Darius tipahti kanveisiin ja tuomari laskee luvun ja nyt mennään kulmaan poistamaan sieltä. Jomhod on varma, että ottelu on jo päättynyt, mutta saa nähdä jatkuko
todella paha haava kysymys ja siitä tulee. Siinä Jomhon oikein odotti ja haki tuota paikkaa ja sitten kun se tulinen terävä kyynärpää ja siinä nähdyn seurauksin. Ja ottelu saa jatkua, tuo oli hieman yllättävää. Joo, se kyllä näytti aikamoiselta ventiltä, mutta hankala täältä, sieltä näköjään tulee vieläkin aika reippaasti verta. Ja tämä on tietysti hurjimman näköistä, mitä se onkaan, koska ottelija ei itse sitä kipua tunne tuossa ollenkaan ja hän ei näe omaa vertaa ja eihän se häntä juuri haittaa, mitä silmään nyt saattaa vuota. Ja silmän vuotava veri on sellainen haava, että siitä olisi ehkä syytä keskeyttää, koska ottelija, jos ei pysty käyttämään molempia silmiä, niin hän ei pysty arvioimaan etäisyyttä, jolloin uusien vammojen saaminen on vielä helpompaa. Ja verta tulee kyllä sen verran paljon, että voisi olla paikallaan kyllä keskeyttää tämä ottelu, koska Jommon hakee vaan uutta paikkaa ja Darius on altalyöntiasemassa, hän joutuu pyyhkimään tuota verta pois. Jos Jomhod on ottelija nimeltään Tappaja taimalaisista, niin tässä nyt näkyy vähän tappamisen makua. Jomhod selvästi saalistaa. Hän hakee paikkaa, jossa hän voi päättää ottelun tyrmäykseen. Ehkä se lempinimi onkin tullut tästä Jomhodin tyylistä ja hänen asenteestaan kehästä. Hän tykkää jahdata sitä vastustajaa. Siinä kolmas erä päättyi. Darius vielä jaksoi tuon kerran loppuun, vaikka kävikin kanveissa kertalleen ja todellakin aika pahan näköinen vekki tuonne otsaan tuli. Kuka ylipäänsä tekee tuon päätöksen? Onko se kehätuomari vai kehätuomari ja lääkäri yhdessä, milloin ottelu päätetään? Ammattilaissääntön mukaan lääkäri antaa oman mielipiteensä vamman laadusta ja kehätuomari tekee itse viime kädessä sen ratkaisun. Tietysti kulma pystyy heittämään pyyhkeen kehään ja ottelija itse pystyy luomuttamaan. Toisaalta Taimaassa kulma, jos heittää pyyhkeen kehään, niin tämä kulma ei pysty luovuttamaan, koska siellä on kysymyksessä valtavat vedonlyönnit. Ja näinhän kulma voisi lyödä vastustajan puolesta vetoa ja heittää pyyhkeen kehään noin niin kuin teoriassa, jolloin kulma ei anna. Kulman keskeytystä ei ilmeisesti ammattilaisena sillä tunnetakaan, eikä otteleminen on sillä sen tyylin touhua, että silmoissa luovuttamaan ei lähdetä, koska kilpaileminen siellä on ammattilaisurheilu ja sieltä tehdään palkkaa. Ja vähän niin kuin töihin menisi sanoa, että en mä nyt oikein kiinnostakaan tämä homma. Onpa hikinen paikka, luki siinä kehätytön kädessä olleessa tuollaisessa pienessä posterissa. Varmasti se on todella hikinen nyt Dariukselle. Kolme erää on käyty ja Jomhod oli tässä kolmannessa erässä nimenomaan täysin ylivoimainen. Hän on muuttunut saalistajaksi ja Darius yrittää parsan mukaan päästä saalistajaa pakoon. Saa nähdä, kestääkö tämä ottelu loppuun asti, epäilen. Joo, se voi olla, voi tuo haava olla. Näytti olevan sen verran koukas, että se kyllä aukeaa hetkestä. Siihen osuu hanska tai omakin hanska, niin se aukeaa varmasti ja se tuottaa kyllä taas ongelmia Dariukselle. Ja Jomhod on vaan saanut lisää itsevarmuutta tästä ja pyrkii vaan prässäämään uudestaan ja enemmän ja enemmän. Kehätuomari selvästi katselee tuota Dariuksen päässä olevaa vekkiä sillä silmällä, että milloin pitäisi ottelu päättää. Jomhod on tuollakin otellut myös nyrkkeilyotteluita. Kuinka niissä on käynyt? Tuossa oli tapahtui vasen koukku, johon Jomhodin käsilyönti. Vasen koukku tuli leukaan ja siitä polvet steppasi ja sitten Jomhod vähän prässäsi ja vasen koukku, etukäden koukku ja takajalan potku vartalo ja Darius oli tässä kanveissa. Jomhod ei ole ihan niin hyvin pärjännyt nyrkkeilyssä, perinteisessä nyrkkeilyssä kuin tainyrkkeilyssä. Jomhodin ehkä niin sanotusti huonoin ase on nuo kädet, mutta tainyrkkeilyssähän niillä pystyy valtavasti pelaamaan, koska ajoituksella on niin valtavasti merkitystä. Nyrkkeilyssä taas, koska ei ole olemassa muita tekniikoita kuin käsitekniikat, niin ne täytyy olla sitäkin paremmat. Ja taas polvi notkahtaa Dariukselle ja
ja nyt on jalkakin kipeä ja otsa vuotaa verta. Tämä ottelu voisi olla jo päätöksen paikka. Nyt Darius on kolmannen kerran ainakin kannellisessa tämän ottelun aikana. Nyt on kyllä ihme, jos kehätuomari vielä sallii ottelun jatkuvan. Ja sallii. Täytyy hattua nostaa Dariukselle, että hän jaksaa vielä. Kyllä nyt on tämä ottelu sen näköistä touhua, että kehätuomarin pitäisi varmasti kohta vetää johtopäätökset. Ja neljännen kerran kanvessa. Nyt on ottelu päättynyt. Jälleen uusi meritti Jomhodin käsittämättömälle merittilistalle. Tämä oli Jomhodin 246. voitto. Ja otteluita on jokunen enemmän, mutta miehen ylivoimaisuutta tai nyrkkeilystä kuvastaa todella se, että jokseenkin kaikki ottelut hän on voittanut ja kaikki ne, joita minä olen nähnyt, on päättynyt tyrmäykseen. Jomhodin ottelun tarkka ottelumäärä itse asiassa ei kukaan tiedä edes Jomhodkaan. Tämähän laskettiin sillä tavalla, kun Jomhod tuli Suomeen ja Kai Mustonen kysyi, että paljonko hänellä on otteluita Thaimaaksi, ja Jomhod sanoi, että ei hän tiedä. Ja sitten laskettiin, että kuinka monta vuotta Jomhod on otellut ja keskimäärin kuinka monta otteluhan on käynyt vuodessa, ja siitä sitten saatiin tietty lukumäärä, ja tätä sitten ollaan käytetty alusta lähtien sitten, ja siihen on nämä ottelut lisännyt, mutta Jomhod oli erittäin hyvä tässä ottelussa. Sanotaan, ehkä pikkasen oli ruosteessa, alkuerissä ei pystynyt niin paljon prässäämään ja Darius, mutta sitten loppujen lopussa Darius sai ne useita osumiansa, jalkaa ei kestänyt eikä vartalo kestänyt, ja sitten tuli vielä kyynärpää ja ottelu oli sitä myötä selvä. No niin, hyvät kamppailulajien tai nyrkkeilyn ystävät. Tämä turnaus on nyt käyty. Takana on 6 kivenkovaa ottelua ja siellä viimeisenä tämä helmi, jossa tai nyrkkeilylegenda Jomhod haki jälleen yhden päänahan itselleen 246 tai jotain. Kukaan ei todellakaan tiedä tarkkaa lukua Jomhodin otteluista. Toivottavasti olette viihtyneet huipputainyrkkeilyn seurassa. Me kiitämme täältä studiosta. Kiitos. Thank you.